Kaikki siellä ruutujen ääressä ja tervetuloa meidän live-hartauteen täältä Soiniemen rukousyöstä. Ja me aloitetaan yksi nimi ylitse muiden laululla ja Nelli on meillä soittamassa harppua, niinkö se oli? Kyllä. Ihana pieni harppu. Soittamaan tätä soitinta. Tämä on vähän harvinaisempi täällä Suomen oloissa. Joo, Jerusalemissa. Me oltiin siellä 4 vuotta lähetystyössä, niin siellä tuli soiteltua. Eli sä oot sen koko 4 vuotta soittanut tätä ja joo. Sä oot jatkanut Suomessa. Joo, sitten tuli pieni tauko, kun ei ollut Suomessa harppuun, mutta sitten tuli hankittu viime vuonna. Niin. Se on tosi tämmöinen raamatullinen soitin, voisi sanoa. Joo, näin. Kyllä. Tosi kiva saada tähän soittamaan. Me ajateltiin, että pidetään tänään sellainen hartaus, että otetaan se Jumalan sana täältä vähän tämmöisestä sattumalaatikosta. Eli täällä on varmaan useampi 100 raamatulausetta, mitä me ollaan vähän kerätty semmoisia rohkaisun sanoja yhteen. Ja nyt mä antaisinkin sieltä, kumpi teistä haluaa nostaa sellaisen raamatun sanan sieltä ihan summa mutikassa, että mitä me tähän hetkeen saadaan.
voisit lukea siitä. No niin, mulle tuli tämmönen. Minun lampaani kuulevat minun ääneni ja minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Minä annan heille ikuisen elämän. He eivät koskaan joudu hukkaan eikä kukaan riistä heitä minulta. Isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kuin kukaan muu. Ei kukaan voi riistää heitä isäni kädestä. Johannes 10, 27, 29. Tosi ihana lupaus. Joo, oli ihan. Todella. Joo. Hei, mä ajattelin, meillä on täällä Maria Operaatio Mobilisaatiosta vieraana tänään myöskin, niin voisitko sä rukoilla meidän kanssa tämän raamatun lauseen ympäriltä vähän ja tämän tiimoilta? Kyllä. Joo, kiitos rakas Jeesus, saadaan tulla sun kasvojen eteen ja olla niitä lampaita. Ja luottaa siihen, Herra, että sä olet hyvä paimen, joka pitää hyvää huolta niistä lampaista. Ja kiitos, että me saadaan tietää, että me ei ole koskaan yksin. Ja että sä ohjaat meitä myös sillä sun sauvalla ja kuljetat meitä sitä tietä, minkä sä oot meille suunnitellut. Ja kiitos, että anna meille semmoista sydämen uskoa ja lujaa luottamusta siihen, että sä olet rakastava suuri isä, jolla on hyvä tahto meitä kohtaan. Ja kiitos, Herra, että sä lupaat myös sanassa, että me kuullaan sun ääni. Niin kiitos, että me saadaan tulla sun kasvojen eteen ja pyytää yhdessä sitä, että me saadaan jotenkin siltä niin kuin kaikelta, mitä tulee meidän mieleen, ajatuksia, joskus pelkoja, epäilyksiä. Että me saadaan niin kuin kuulla se hyvän paimenen ääni, se rakkauden ääni ja se, joka puhuu niin kuin sitä totuutta meidän elämään, sitä, ketä me ollaan ja millainen tulevaisuus meillä on suunniteltu. Et koska me hyvä paimen, hyvä Jumala on suunnitellut meille se parhaan elämän ja me saadaan luottaa siihen. Me saadaan kuunnella sitä ääntä, joka kannustaa meitä, joka on armollinen ääni, joka on antanut meille armon ja rakkauden. Ja me kuullaan se ääni, ei se ääni, joka pelottelee meitä. Me niin kuin erotetaan se ja kuunnellaan enemmän sitä isän ääntä. Kiitos, kiitos Herra, että anna meille sellaiset kuulevat korvat, hengelliset korvat, jotka kuulee sun äänen. Aamen. Aamen. Me jäädään tänne vielä viettämään tällaista yötöntä yötä tänne Soiniemme hetkeksi aikaa ja toivotetaan teille hyvää juhannusyötä sitten, kun juhannusvalvojaisista ne maltatte nukkumaan mennä. Lopetetaan vielä yhteisen Herran siunaukseen. Joo. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Hyvää yötä kaikki. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä.